Kiitoksia Alinalle esilaulajan tehtävästä ja kaikesta. Nyt me käymme saarnaa, kuuntelemaan saarnaa. David, quiero decirte que muchas gracias por su visita. Yeah, thank you for this visit. It has been great to have you and your family here. Oh, David on yksi niitä läheisimpiä veljiä minulle Espanjassa. Rakastan tehdä työtä hänen kanssaan. Ja se, että saamme nyt olla myös vaikuttamassa tänne päin, Suomen päin, niin se on suuri ilo minulle. Saara-Sofia on tulkannut nyt 10 päivää putkeen. Hyvin monena päivänä noin 12 tuntia. Ei vaan yhtä puhetta. Ja sanoisinko näin, että on haasteellista tulkata Jumalan miehiä. Nyt mä pyydän oikein erityissiunausta ja rukousta. Jumala kaikkivaltias, kosketa Sohvia tässä ja nyt. Anna voitelu tulla. Voitelu tulee. Anna jälleen kerran olla kanava. Kanava, joka avaa sen talentin vaikuttamaan niin, että me pystymme ymmärtämään puhujaa ja sanoja, mitä sinä taivasta haluat meille antaa. Kiitos. Kiitos lahjasta, kiitos Sohvista ja kiitos siitä, että hän laittaa kaiken sen käyttöön 100-prosenttisesti sinun kunniaksesi, Jeesus Kristus. Halleluja. Yeah. Thank you. I must have to say thanks to Pastor Pertti for. Kiitos Pastori Pertille. You have been more than a brother. Sä oot enemmän kuin veli. And a good example. Ja hyvä esimerkki. I want to thank every one of you for being with us and welcoming us to Finland. Mä haluan kiittää teitä kaikkia siitä, että olette olleet meidän kanssa ja toivottanut meidät tervetulleeksi Suomeen. We have been here for 9 days today. Me ollaan nyt oltu täällä 9 päivää. It's been a wonderful time to be with Finnish people. Ja tämä on ollut mahtavaa aikaa olla suomalaisten kanssa. And okay, tomorrow we are leaving. We are going back to our own, you know, mission field. Huomenna me lähdetään takaisin meidän omalle lähetyskentälle. I hope that we will keep loving God and, you know, keep trusting Him. Ja jatketaan Jumalan luottamista ja rakastamista. I don't know if we're gonna see again. Mä en tiedä, nähdäänkö me taas. Because we don't know when Jesus is coming. Koska me tiedetään, milloin Jeesus tulee takaisin. But my prayer for you all. Mutta mun rukous teille kaikille on. And what you should be praying for us. Ja se, mitä mä toivon, että te rukoilette meidän puolestaan. If we don't see again. Että jos me ei nähdä uudestaan. That we may meet up there in heaven. Että me tavataan perillä. Hallelujah. That's our joy. Se on meidän ilo. That's the rest. That's the. The rest, I mean. Okay, the focus, the vision. Se on se meidän visio. That's where we all meet there. Että me kaikki tavataan siellä. My prayer that none of us will miss heaven. Ja mä toivon ja rukoilen, että kukaan meistä ei missaa taivasta. That's where we will be happy with the Lord and we will rejoice with the Lord. Koska siellä me saadaan iloita Herrassa. But anyway, before then, let's pray. Rukoillaan. Hallelujah. Just pray for yourself right now. You know, just talk to God. Anyway, you are. Ja rupeaa vaan juttelemaan Jumalan kanssa siellä. First of all, begin to appreciate Him for another new week He has given to us. Ja arvostetaan Jumalaa siitä uudesta viikosta, joka for another privilege to be in His presence. Ja siitä etuoikeudesta, että me saadaan olla hänen läheisyydessään. Thank you for loving us, Lord. Kiitos siitä, että sä oot rakastanut meitä, Herra. Thank you for choosing us. Kiitos, että sä oot valinnut meidät. But it's not about our perfection. Ei ole kyseessä meidän täydellisyys. Our beauty. Tai meidän kauneus. Our intelligence. Meidän viisaus. No, it's just because of your grace. Vaan kaikki on sun armosta. Thank you for your grace today. Kiitos sun armosta tänään. Thank you for our youth, Lord. Kiitos meidän nuorista, Herra. Thank you that tomorrow they are going back to school. Kiitos siitä, että he menevät huomenna takaisin kouluun. Lord, we pray that you develop them in wisdom, knowledge. Ja Herra, mä rukoilen, että sä täytät heidät viisaudella ja tiedolla. And understanding. Ja ymmärryksellä. Bless their teachers, Lord.
daughter. Siunaa heidän opettajiaan. Put more new things in their heart to teach these children. Ja aseta uusia asioita heidän sydämiinsä, millä he voi opettaa näitä lapsia. Because we know these children is the future of this nation. Koska me tiedetään, että nämä lapset on tämän the future of this church. Tämän seurakunnan ja tämän maan tulevaisuus. Make them to be the light of the world. Tee heistä tämän maailman valoja. And strengthen every parent here, Lord. Ja vahvista jokaista vanhempaa täällä. For their good works. Heidän hyvästä työstään. Taking good care of their children. Kun he pitää hyvää huolta heidän lapsistaan. Teaching them your way. Opettaa heille sun tien. Bless everybody, Lord Jesus. Siunaa kaikkia, Herra Jeesus. We commit your word in your hands right now. Ja me asetetaan kaikki sun käsiin. We are standing here as an instrument. Me seistään tässä instrumentteina. We can say nothing without you saying something. Me ei voida sanoa mitään ilman, että sinä sanot jotakin meille. Speak through us this morning. Puhu meidän kautta. Encourage everyone of us here. Rohkaise meitä täällä. Especially those who lost hope. Ja varsinkin niitä, jotka on menettänyt toivon. Those who are confused. Niitä, jotka on hämillään. May your word bring us back to you. Niin tuokoon sun sanasi meidät takaisin sun luo. So we may rejoice. Että me voidaan iloita. And make a right decision in our lives. Ja tehdä oikeita päätöksiä meidän elämässä. In Jesus' precious name. Jeesuksen nimessä. Our Lord we pray. Amen. Amen. Let's keep our hands for Jesus. Antaa aplodit Jeesukselle. Nice to be here. Mahtavaa olla täällä. God bless you for coming. Jeesus siunatkoon teitä siitä, että tulitte. I think I will continue my message where I stopped yesterday with the youth. Mä jatkan mun sanaa siitä, mihin mä lopetin nuorten kanssa eilen. Yesterday was a wonderful time to spend with youth of this church. Eilen oli mahtavaa aikaa, mitä me saatiin viettää nuorten kanssa. You have such a wonderful, peaceful, you know, youths here. Yeah? Teillä on mahtavia, rauhallisia nuoria teidän seurakunnassa. They are wonderful. Let's clap our youth. They're great people. Annetaan heille aplodit. They're great children. Amen. All right. Okay. Sometimes I say it's maybe Finnish people are the most beautiful people in the world. Joskus mä sanon, että suomalaiset ihmiset on maailman kauneimpia ihmisiä. And I believe that's the way their heart is too. Ja se on se, millainen heidän sydämensä on. Okay, but what we talk this morning is all about how we can be a blessing to other people. Tänä aamuna puhutaan siitä, miten me voidaan olla siunauksena muille ihmisille. Like our brother Bright says this morning. Niin kuin veli Bright tässä sanoi aamulla. After the Kairos course. Että tämän Kairos kurssin jälkeen. I changed the way I think. Niin mäkin muutin sitä, miten mä ajattelin. I try and mix to be a blessing to other people. Ja nyt mä yritän olla siunauksena muille ihmisille. I change the way I see other people, other culture, other religions. You know? Ja mulla muuttui se, miten mä katson eri ihmisiä, eri uskontoja ja eri maista olevia ihmisiä. Knowing that it's all about love. Ja ymmärrän sen, että kaikessa on kyse rakkaudesta. And it's only love that will make the difference. Ja vain tämä rakkaus voi tehdä muutoksen. You know, because Bible say, you know, even before we know Jesus, he loves us. Koska Raamattu sanoo, että jo ennen kuin me tunnettiin Jeesus, niin hän jo rakasti meitä. So for us to respond that love to God. Joten että me voidaan vastata siihen Jumalan rakkauteen. Is to love other people too. On se, että me rakastetaan muita ihmisiä. For us to serve God. Se, miten me voidaan palvella Jumalaa. Is to serve people. On se, että me palvellaan ihmisiä. There is no other way to serve God. Ei ole mitään muuta tapaa palvella Jumalaa. It's all about serving other people. Vaan palvellaan muita ihmisiä. And that's why we're happy to be a servant. Ja sen takia me saadaan iloita siitä, että me saadaan olla palvelijoita. Especially me, I'm happy to be here today. Mä oon tosi iloinen siitä, että mä saan olla täällä. I tänään. Like serving people. Ja mä rakastan palvella ihmisiä. And I was reading a book, you know, last time. Mä luin yhtä kirjaa. That book says that one of the most exciting decisions. Ja tämä kirja sanoo, että yksi kaikkein jännittävimmistä valinnoista you can make is to look out for opportunity to invest in other people. On se valinta, että sä koko ajan etsit tilaisuuksia, miten sä voit vaikuttaa investoida muihin ihmisiin. The best decision we can ever make. Ja tämä on se paras päätös, mitä me voidaan koskaan tehdä. Is to begin to look opportunities. Eli koitetaan alkaa etsimään näitä mahdollisuuksia. To invest in other people. Että me voidaan sijoittaa muihin ihmisiin. Loving them with our own life. Rakastetaan heitä meidän elämällämme. It makes a big difference, you ja tämä tekee suurta muutosta. I remember last time I was in Tamale when I was coming this time, you know, last two Friday. Eli nyt kun mä olin tulossa tänne Suomeen. When we in Tamale train station train station waiting for the train. Me oltiin Tampereen kohdalla juna-asemalla odotettiin junaa. I was just taking a walk around. Ja mä kävelin siinä vähän ympäriinsä. And I saw a man dressed like a preacher.
Ja mä näin, että siellä oli yksi mies, joka oli pukeutunut niin kuin pappi. He was, you know, he puts some white something. Sillä oli tämä kaulus, papin kaulus. So well, ja hän oli todella hyvin pukeutunut. And I said, hello. Ja mä sanoin, että hei. You look like a preacher. Sä näytät pastorilta, saarnamieheltä. Onko sä saarnamies? Yes, he said, yes, I'm a preacher. Että kyllä, olen saarnamies. Say, where are you from? Hän kysyi, että mistä mä oon. Say, yes, I am from Finland. Tai mä kysyin häneltä, että mistä hän on, niin hän sanoi, että Suomesta. But I'm here in Kokkola for, I'm here in Tampere for a conference, he said. Että mä oon täällä Tampereella yhdessä konferenssissa. He said, what about you? Ja hän kysyi, että entäs sinä? He said, yes, I told him, yes, I'm a Christian too. Mä sanoin, että joo, että mäkin on kristitty. And I love God too. Ja mä rakastan Jumalaa myös. You know what he said to me? Ja tiedätkö, mitä hän sanoi minulle? He said, you know, Jesus is my best friend. Hän sanoi, että Jeesus on mun paras ystävä. You are his second friend. Että sä oot hänen toiseksi paras ystävä. He said to me, I am the second to Jesus. Hän sanoi, niin, se, eikö, että Jeesus on mun paras ystävä ja nyt sä oot mun toiseksi paras ystävä. Yeah. I said, oh, why are you saying this, you know, sir? So he said, it's my Jesus, no? Yeah, he said, it's my Jesus. Sanoi, että se on mun Jeesus. After me then, other people. Ja sitten sen jälkeen tulee kaikki muut ihmiset. Okay. I was like, okay, we were just talking ja to each other. Ja me juteltiin siinä toisillemme. And another young man. Ja sitten tuli toinen nuori mies. With a bag. Jolla oli laukku. Meet us when we are talking. Ja tuli siihen meidän luokkaan, kun me juteltiin. And he gave me a trap. Ja hän antoi mulle traktaatin. And he said, the tract says, way to God. The way to God. The way to God. Ja siinä traktaatissa luki, että tie Jumalan luokse. We have that track in our church there too. Meillä on se sama traktaatti meidän seurakunnassa kotona. And he didn't speak English. He eikä hän puhunut englantia. I was strange. I was trying to talk to him, but he couldn't. Ja mä yritin puhua hänelle, mutta hän ei pystynyt, ei ymmärtänyt mitään. But he gave me a track. Mutta hän antoi mulle traktaatin. I received it. I ja said thank you. Ja mä otin sen vastaan ja sanoin, että kiitos, kiitos paljon. So I go back to my seat, you know. Sitten mä menin takaisin istumaan mun paikalle. And I begin to think about these two people I met. Ja mä aloin miettiä näitä kahta ihmistä, jotka mä just tapasin. This one is a priest. Tässä oli tämä yksi, joka oli pastori, pappi. He was like judgmental, no? Ja hän oli vähän tämmöinen tuomitseva. He was, I am number one for Jesus. Koska hän sanoi, että mä oon numero yksi Jeesukselle. He was telling me about himself. Ja hän kertoi itsestään ja hänen näin. And the second one, ja sitten tämä toinen, is giving me the gospel. Antaa mulle evankeliumin. I said, well, I don't know why this is happening here, but anyway, I think the other man was Morris, you know, tried to present himself and who he is before God. Ja mä koin, että tämä ensimmäinen mies yritti kertoa mulle hänen suhteestaan Jeesukseen ja siitä, kuinka tärkeä hän oli Jeesukselle ja hänen omasta elämästään. No, sometimes we are carried away and we talk about ourselves. Ja joskus meille käy näin, että me puhutaan vain itsestämme. It's all about me. Kaikessa on kyse minusta. My salvation. Mun pelastuksesta. Sometimes we think our salvation is just for us. Joskus me ajatellaan, että meidän pelastus on vaan mua itseäni varten. It is my Jesus. Että se on mun Jeesus. It's just for me. Että se on vain minua varten. I don't need to share with anybody. Eikä mun tarvi jakaa sitä kenellekään. The love I have. Se rakkaus, joka mulla on. Just for me. On vain mulle. My car. Mun auto. Bright says, okay, I begin to pick people to church. Bright sanoi, että hän alkoi kiertää kaupunkia hakemaan ihmisiä kokoukseen mukaan. That's another way to help other people. Ja se on yksi tapa auttaa muita ihmisiä. So what about me and you? What we do with our car? Mitä me tehdään meidän omalla autollamme? Sometimes it's my car. Joskus se on mun auto. With my family. Ja mun perheen auto. I don't need to carry anybody in my car. Ei mun tarvi ottaa tänne kyytiin ketään muuta. Oh, my money. It's my mä money. Mä ostanut ne mun rahoilla. I work hard. It's also about mä tein paljon töitä, että mä sain tän auton. My time. Mun aika. My house is my house. Mun talo on mun talo. My company. Ja mun yritys. You know, everything that it's my. Kaikki on mun. Mun omaa. It's me. My. Se on mun. So that divide these two guys to me and. Ja tää erotti nämä kaksi ihmistä mun silmissä toisista. The other one was talking about myself and my Jesus and my relationship with Jesus. Tää toinen puhui niinku
mun elämä, mun Jeesus ja mun suhde Jeesukseen. The other man was so strange to me. Ja tämä toinen mies oli ihan outo mulle. But we don't understand each other. Eikä me ymmärretty edes toisiamme. But he gave me something that I needed most. Mutta hän antoi mulle jotain, mitä mä kaikkein eniten tarvitsen. He gave me life, hope. Hän antoi mulle elämän ja toivon. Okay. I told my wife, even though we have this, but I'm gonna use it to bless somebody else, yeah? Ja mä ajattelin, että mulla on näitä, mutta mä voin käyttää tätä siunaamaan jotakin toista. Not quite 5 minutes, another lady just come to us where we are. Meni 5 minuuttia, niin tuli yksi nainen siihen, missä me istuttiin mun vaimon kanssa. And I asked her, hello sister, do you speak English? Ja mä sanoin hänelle, että hei sisar, että puhutko englantia? She, yeah, I speak English. Mä sanoin, että joo, kyllä mä puhun englantia. That's one of the reasons why I love, Finland. Ja tää on yksi asia, mitä mä rakastan so Suomessa. So many people speak English. Jo niin monet puhuu englantia. Hallelujah! Hallelujah! You know, it's great, you know, it's a great country. Mahtava maa. We are not lost, you know, we can't speak with people. Me ei olla hukassa täällä, me pystytään kommunikoimaan ihmisten kanssa. If nobody speaks English, I would tell Pat, no, I'm not coming here again. Sorry. Kuka ei puhu englantia, mä sanoisin, että en mä voi tulla tänne. So I said to her, are you a believer? Mä kysyin häneltä, että onko sä uskovainen, onko sä kristitty? She said no. Hän sanoi, että ei. So wow, you're such a beautiful girl. Mä sanoin, että miksi, että sä oot niin kaunis you nainen. Sun pitäisi tuntea Jeesus. I have a gift for you. Mulla on sulle lahja. And I gave her the gift. Ja mä annoin hänelle tämän lahjan. And she was happy. Ja hän oli iloinen. And she said thank you. Ja hän sanoi kiitos. Wow. So I discovered I am blessed to be a blessing. Joten mä huomasin, että mua on siunattu, jotta mä voisin olla siunaukseksi. Sometimes we ask, what do we do what God, have given to us? Joskus voidaan kysyä itseltämme, että mitä me tehdään sillä, mitä Jumala on antanut meille. Am I such a selfish Christian? Olenko minä itsekäs kristitty? It's all about me. Kaikessa on kyse minusta. When I pray only for myself. Kun mä rukoilen, niin mä rukoilen vain itseni puolesta. Last Thursday I was saying that I pray more. 80% of my prayer is about some people and other nations. Mä sanoin täällä rukouskokouksessa, että 80% mun koko rukouselämästä siitä ajasta, niin mä rukoilen muiden ihmisten puolesta. Knowing that everything about us is about Jesus. No? Tietäen, että kaikki mitä meissä on, niin kaikessa on kyse Jeesuksesta. And when Jesus was here on earth, he always look in ways to be a blessing to. Ja kun Jeesus oli täällä maan päällä, niin koko ajan etsi tilaisuuksia, miten hän voisi olla siunaukseksi muille. Bible tells how he feed thousands of people. Ja Raamattu sanoo, kuinka hän ruokki tuhansia ihmisiä. Just by giving thanks, with this small fish. Ihan vain kiittämällä Jumalaa niistä pienistä kaloista. Sometimes I ask people how many people say thanks to you maybe every day. Joskus mä kysyn ihmisiltä, että kuinka moni ihminen on sanonut sulle kiitos tänään? Can you remember? Pystytkö muistamaan, kuinka moni ihminen on sanonut sulle kiitos päivässä? Yesterday? Vaikka esimerkiksi eilen. Or last week? Tai viime viikolla. Sometimes nobody say thank you to us. Joskus käy niin, että menee viikkoja ja kukaan ei sanonut meille kiitos. In a month, 2 months. Kuukausi, 2 kuukautta. We have never done anything to anybody that makes him to say thank you. Me ei olla tehty kellekään mitään, joka saisi tämän ihmisen sanomaan meille kiitos. How important that people say thanks. Kuinka tärkeää on se, että ihmiset sanoo kiitos. We feel so good and so different. Ja me tunnetaan itsemme hyväksi ja erilaiseksi. Thank you. Kiitos. I tell my people in my church in Malaga. Ja mä puhun Malagassa mun seurakunnassa. How they should try to make people say thanks at least one person or two in a day. Siitä, että miten heidän pitäisi koittaa saada vähintään 1 tai 2 ihmistä joka päivä sanomaan heille kiitos. When we wake up in the morning, kun me herätään aamulla, our thinking is about how can I be of help to somebody else. Niin aletaan miettimällä, että mitä mä voin tehdä tänään, että mä voisin auttaa jotakuta muuta. Sometimes it doesn't need your money. Joskus sä et tarvi rahaa siihen, että sä voit auttaa jotakin. But we are Christian, we have a lot of tracts. Me ollaan kristittyjä, meillä on paljon traktaatteja. Of course, sometimes you can give it to somebody as a blessing. Joskus sä voit antaa sen traktaatin jollekin, ja se on siunauksena hänelle. And so many people are so grateful to have that. Ja niin monet ihmiset on oikeasti kiitollisia siitä, että he saa sen. Especially here in Finland, I discovered they read a lot of books. Varsinkin täällä Suomessa mä oon huomannut, että suomalaiset lukee todella paljon kirjoja. It's not like Spain, people doesn't like to read. Ei Espanjassa ihmiset tykkää lukea. So just, hello, I have a gift for you. Sanoin, että hei, että mulla on sulle lahja.
And they said, thank you. Ne sanoo kiitos. You feel so good. Ja sä koet itsesi hyväksi. Making ways to be a blessing to other people. Eli keksitään näitä teitä, että miten me voidaan olla siunauksena muille. You will always have everything you want in life. Sulla tulee aina olemaan kaikki, mitä sä tarvitset elämässä. If you help enough other people get what they want. Jos sä autat tarpeeksi muita ihmisiä saamaan sen, mitä he haluaa. Yes, I said again, you will always be happy here on earth. Ja sä tulet aina olemaan onnellinen täällä maan päällä. If you will help enough other people. Jos sä autat tarpeeksi montaa muuta ihmistä. Get what they want. Saamaan sen, mitä he haluaa. I mean, that's where the joy is. Ja tää on se, missä se ilo piilee. It helps us to see ourselves positively. Ja tämä auttaa näkemään meidät itsemme positiivisesti. And definitely we are blessed. It blesses our lives. Ja tämä siunaa meidän omaa elämää. Devil laughs at us when we are too busy about ourselves. You know? Ja vihollinen nauraa meille, kun me ollaan liian kiireisiä meidän itsemme kanssa. There are so many selfish Christians here in the world. On niin paljon itsekkäitä kristittyjä tällä maailmassa. Always themselves. Everything they know about God is just for themselves. Aina vaan he itse ja kaikki mitä he tietää Jumalasta on vain heitä itseään varten. But you know, Christianity is about receiving to share. Mutta kristittynä oleminen on se, että me saadaan, jotta me voidaan antaa. And that's why I told people so many times, you know, the purpose of faith or prayer. Purpose of faith. Or prayer, yeah. Eli tämä rukouksen tai uskon syy. It's not to change our circumstances. Ei ole sitä varten, että me voitaisiin muuttaa meidän meidän ympärillä olevia asioita. No, because sometimes, omia asioita. You know, we seek God, we're searching to have faith, you know, to change everything about us. Joskus me etsitään Raamatusta semmoisia kohtia, että me saataisiin enemmän uskoa siihen, että me voidaan muuttaa meidän itsemme ympärillä olevia asioita. There are other people that pray only when they have problems. Ja monet ihmiset rukoilevat vain silloin, kun heillä on ongelmia. But I believe the, you know, the purpose of our faith or our prayer. Mut mä uskon, että meidän uskon ja rukouksen tarkoitus. Is for God to change us. On se, että Jumala voi muuttaa meitä. Not our circumstances. Ei niitä meidän ympärillä olevia tilanteita. If God changes you, if your prayer may not change all things, sometimes. Koska jos sun rukous ei aina muuta kaikkia asioita, niin ainakin Jumala muuttaa sua. Prayer may not change all things for you. Ja tämä rukous ei välttämättä muuta kaikkia sun omia asioita. But it changes you for all things. Mutta se muuttaa sua kaikkia tarkoituksia varten. When you are a changed person, kun sä oot muuttunut ihminen, everything about you change. Niin kaikki sinussa muuttuu. The way you think change. Ja se tapa, miten sä ajattelet, se the muuttuu. The way you do things change. Tapa, miten sä teet asioita, muuttuu. So we should be asking God to change us. Joten meidän pitäisi pyytää Jumalaa muuttamaan meitä. That should be the first purpose of our prayer and our faith in God. Ja tämän pitäisi olla se ensimmäinen syy, miksi me uskotaan ja rukoillaan Jumalaa. Of course we do make mistakes sometimes. Ja totta kai me tehdään virheitä. And okay, let's read something in Ecclesiastes chapter 7 verse 20. Luetaan Saarnaajan kirjasta luvusta 7. Ja jakeet 20 ja 22. Ecclesiastes 7, verse 20 to 22, yeah. Says here, there is no one on earth who does what is right all the time and never makes a mistake. 21, don't pay attention to everything people say. You may hear your servants insulting you, and you know yourself that you have insulted other people many times. Maan päällä ei ole yhtäkään niin hurskasta, että hän tekisi aina vain hyvää, eikä koskaan syntiä. Älä kuuntele kaikkea, mitä puhutaan, ettet joutuisi kuulemaan sitäkin, miten palvelijasi kiroaa sinua. Muistathan ne monet kerrat, jolloin sinä itse olet kironnut muita. There is no one on earth that does that's right every time. Ei ole ketään maan päällä, joka tekisi aina vaan hyvää. We all make mistakes sometimes. Me kaikki tehdään virheitä joskus. And that makes us imperfection, no? Ja se tekee meistä epätäydellisiä. Mistakes are often the best teachers. Ja nämä virheet, mitä me tehdään, niin on usein parhaita opettajia. So many times when we make mistake, we give up. Koska monesti kun me tehdään virhe, niin me luovutetaan. No, I can't do it again. No, I don't know how to do it. Ei, mä en voi tehdä sitä enää uudestaan. Mä en osannut tehdä sitä. So that we feel discouraged. Ja sitten yhtäkkiä me koetaan tällaista niin, että me ei olla enää rohkeita. Niin. But I believe that whenever you fall. Mut mä uskon, että aina kun sä kaadut. Because our brother says something about
anywhere you are or any situation you are. Ja niin kuin veli tässä sanoi, niin että jokainen tilanne missä tahansa sä ootkin. Is for a purpose. Niin on jostakin syystä. And there's something God wants you to learn from that situation. Ja on aina jotakin mitä Jumala haluaa että sä opit siitä tilanteesta. So anything that happens in your life. Joten kaikki mitä sun elämässä tapahtuu. In your way. Sun työssä. Always ask God, what do you want me to learn from this situation? Kysy aina Jumalalta, mitä sä haluat, että mä opin tästä tilanteesta? And whenever you fall, ja aina kun sä kaadut, so it's like when you go, oh. Joskus käy näin. Try to pick up something. Yritä nostaa sieltä jotain, samalla kun sä kaadut. Anytime you fall, joka kerta kun sä kaadut, try to pick up something. Niin yritä ottaa sieltä mukaan se jotakin. There's something God wants to pick up there. Koska on aina jotain, mitä Jumala haluaa, että sä nostat sieltä maasta samalla kun sä kaadut. Instead of being just lying there and just sleep off. Sen sijaan, että sä vaan jäät sinne makaamaan. You will be remembered by your success, not your failure. Ja sut tullaan muistamaan sun onnistumisista, ei sun epäonnistumisista. And you know we should have this desire of knowing more about God's way in our lives. Ja meillä pitäisi olla tämä intohimo saada oppia enemmän Jumalasta ja Jumalan sanasta. You know, have you ever noticed that you know some of the most miserable people in earth? Koskaan huomannut että nämä kaikkein miserable. Surkeimmat ihmiset maan päällä. Are those who can never make a decision. On ne ihmiset jotka ei osaa tehdä päätöksiä. People who never make a decision in their life. Ihmisiä jotka ei tee yhtään päätöstä koko elämänsä aikana. Every great accomplishment, small or you know, or big. Jokainen saavutus, oli se sitten pieni tai iso. Starts with a decision. Niin se alkaa päätöksestä. Sometimes we need to make a decision in our lives. Meidän täytyy tehdä päätös meidän elämässä. Especially when we talk about our destiny in life. Varsinkin kun puhutaan meidän kohtalosta elämässä. Taking one step every day. Otetaan yksi askel joka päivä. Because God gives us opportunity daily. Koska Jumala antaa meille mahdollisuuksia joka päivä. Opportunity comes around us every day. Ja nämä mahdollisuudet tulee meidän ympärille päivittäin. God brings people around us. Ja Jumala tuo ihmisiä meidän ympärille. Especially when we are praying, we're asking God for something great to happen in our lives. Ja varsinkin kun me rukoillaan, niin me pyydetään Jumalalta, että jotakin mahtavaa meidän elämässä God tapahtuu. Answers prayer in a different ways. God answers prayers in a different ways. Ja Jumala vastaa rukouksiin eri tavoin. Always remember the story of Abraham and Sarah. Muistan aina tämän tarinan Abrahamista ja Saarasta. They have been 75 years old when they received a promise from God. Ja he oli siis yli 70-vuotiaita kun sai tämän lupauksen Jumalalta. This man is a great man of faith. Ja tämä Jumala oli suuri uskon mies. A prophet of God. Ja Jumalan profeetta. A man full of the Holy Spirit. Ja mies, joka oli täynnä pyhää henkeä. But at the same time, there's something that bothers him. He's still in need of something. Mutta silti oli jotain, mikä häiritsi häntä ja hän tarvitsi jotakin. Abraham needed a son. Abraham tarvitsi pojan. And God have also promised I will give you a son. Ja Jumala oli vielä kaiken lisäksi luvannut että hän saa pojan. But next 24 years. Mutta 24 vuotta meni. Nothing happens. Eikä mitään tapahtunut. But that does not keep the man from doing good or acting on his faith. Mutta ei se estä tätä miestä tekemästä hyvää ja toimimasta tämän uskon pohjalta. And Bible tells that one day he was sitting, you know, in front of his house. Ja Raamattu sanoi että yksi päivä hän istui siinä talonsa edustalla. When three men were just passing by his way. Three men. Ja siitä meni kolme miestä hänen edestään. It was sunny. It's a very hot weather. Ja oli tosi kuuma päivä ja aurinko paistoi. And when he saw them. Ja kun hän näki heidät. He landed before them. Niin hän meni siihen heidän eteensä. Hello. Ja sanoi että hei. Please come on. Tulkaa sisään. Come on, have some rest. Tulkaa vähän lepäämään tähän. I know you're a foreigner. Mä tiedän että te olette ulkomaalaisia. Ja outoja ihmisiä minulle. You might be coming from a far distance. Saatatte olla tulleet jostakin todella kaukaa. I have a cold water with you for you. Mulla on täällä kylmää vettä teille. And they said, no, we're in haste, we're going somewhere. Ja he sanovat, että ei, meillä on kiire. But Abraham said, no, please, if you can come just for a while and sit down under this tree and just rest, then you continue your journey. Ja Abraham sanoi, että ei, että ottakaa ihan pieni hetki, istutakaa tässä varjossa ja juokaa vähän vettä, sitten voitte jatkaa. Okay, no problem, we go, we eat with you. Ja he sanoi, että okay, no tullaan sitten ja syödään sinun kanssasi. And after that. Ja tämän jälkeen. He said, "Where is your wife?" He kysyivät, että missä sinun vaimosi on. For 9 months from now, 9 kuukautta tästä eteenpäin, you have your baby that you are expecting for. Sä tuut saamaan sen vauvan, jota te olette odottaneet. Abraham was welcoming this stranger without knowing it was God and his angels. Ja Abraham kutsui nämä tuntemattomat ihmiset siihen luokseen, tietämättä siitä, että nämä oli Jumalan enkeleitä.
Sometimes, you know, you're doing something that you don't even know. You know, sometimes we pray and ask God for something. Joskus me rukoillaan ja pyydetään Jumalalta jotakin. And God goes on our way without we knowing that ja Jumala tuo sen asian meidän luoksemme, eikä me edes tajuta, että se oli Jumala. That shows us that God is like us. Ja tämä osoittaa meille, että Jumala on niin kuin me. Because in the Genesis, let us make man in our own image. Koska ensimmäinen Mooseksen kirja sanoo, että tehdään Jumala, eikö tehdään ihminen Jumalan kuvaksi. They will look like us. Että he tulee näyttämään minulta. And Bible says after God made man, he breathed into the man. Ja kun tämä ihminen oli tehty, niin Jumala puhalsi elämän häneen. And that's why sometimes we having maybe the same height with God. I don't know. Ja the same height. Yes. Koska me ollaan ehkä saman korkuisia Jumalan kanssa. So they look like human being. Eli nämä näyttävät ihmisiltä. Sometimes God is not like what we think. You know, he will come with a big wings. In a white sand. Joskus Jumala ei tule ja osoita sitä tai vastaa niihin meidän rukouksiin niin siivillä ja sitten pukeutuneena valkoisiin vaatteisiin suuresti. Vaan Jumala monesti tulee meidän elämään muiden ihmisten kautta. He may be sitting where you sit right there. Hän saattaa istua siinä vieressäsi. Do you see any stranger? Näkyykö siellä ketään vieraita tai outoja ihmisiä tällä yleisössä? Oletko sinä Jumala? That's how God works. Tämä on se, miten Jumala toimii. He walks with us anywhere, everywhere we are. Hän kulkee meidän kanssamme kaikkialle, missä me mennään. And all he expects from us is our action. Ja se, mitä hän toivoo ja pyytää meiltä, niin on meidän teot. It's not enough to have faith in God. Ei riitä se, että me vain uskotaan Jumalaan. It's not enough to be a member of a church. Eikä se riitä, että me kuulutaan johonkin seurakuntaan. All he expects is a faith without action is dead. Ja hän sanoo, että usko ilman tekoja on kuollut. We have to keep on practicing our faith. Meidän täytyy harjoittaa tätä meidän uskoa. By trusting God. Uskomalla, luottamalla Jumalaan. You know, I remember when we started our ministry in 2007 before I met Bertie. 2007 kun me aloitettiin meidän työ Espanjassa. I was called to start up something without any money. I have no money. Ja tämä oli ennen kuin me tavattiin Bertin kanssa, mut kutsuttiin siis aloittamaan jotakin ilman rahaa. Mulla ei ollut yhtään rahaa. I was thinking on how to start up something. Ja mä mietin, että miten mä voisin aloittaa jotakin. To start a ministry, you need a roca, you need chairs. Että sä voit aloittaa seurakunnan, niin sä tarvit tämmösen salin ja tuoleja. But at the same time, bank, we are calling me to come and take some rooms. Mutta samaan aikaan niin pankista soitettiin, että haluaisitko tulla hakemaan lainaa. And I take a step to take 32,000 euros from bank to start off the ministry. Ja mä otin tällaisen uskon askeleen, että mä otin lainaa pankista 2000 euroa aloittaakseni tämän mun työn. I'm still paying the money today, you know. Mä maksan näitä rahoja edelleen tänä päivänä. Yeah, because I was thinking if people can take loans and start off their own business. Koska mä ajattelin, että jos ihmiset pystyy ottamaan lainan ja aloittaa oman bisneksen. Having faith that we succeed in this business. Ja he uskoo siihen, että tämä business tulee onnistumaan ja toimimaan. What about when you're doing something with God? Niin entä sitten kun sä teet Jumalan kanssa jotakin? God will never lie to himself. Ei Jumala koskaan valehtele itselleen. And it's really wonderful what God is doing. Ja on mahtavaa, mitä Jumala tekee. Have been expanding the church and. Ja hän on laajentanut tätä seurakuntaa. When we started the orphanage in Nigeria too. Ja kun me aloitettiin tämä orpokoti Nigeriassa. It was a miracle too. Niin se oli ihme. We have not much money to start it off. Meillä ei ollut rahaa, millä aloittaa sitä orpokotua. We don't know how that's gonna happen. Eikä me tiedetty, mitä sille tulee käymään. But I and my wife have been having a revelation, children coming to ask us, help me, help me. Mutta me saatiin mun vaimon kanssa tällainen ilmestys, että lapsia tulee ja pyytää meiltä apua. And we don't know how, what to do and how to start up something. Eikä me tiedetty, että mitä meidän pitää tehdä ja miten jotakin tällaista aloitetaan. But it comes a time that when we get there in Nigeria, you know, we are okay, starting with the little money we have. Mutta tuli aika, kun me mentiin Nigeriaan ja aloitettiin sillä pienellä rahamäärällä, mitä meillä oli. One pastor come up. Yksi pastori tuli mun luo. He's a businessman, he sells building materials. Ja hän on businessmies ja hän myy tällaisia rakennustarvikkeita. We don't know each other. Eikä me tunnettu toisiamme. Somebody introduced him to me. Joku esitteli hänet minulle. When we buy some little things that we need to, you know, for the building. Kun me käytiin ostamassa jotakin pieniä tarvikkeita sitä rakennusta varten. And he says to me. Ja hän sanoo minulle. I love your idea. Että mä rakastan sun ideaa. Of building an orphanage. Siitä, että sä rakennat orpokodin. Nobody have done this here and the. No, for you know, for I have never seen anything like that before. Mä en oo ikinä nähnyt mitään tällaista ennen. I say yes, but we have a challenge. We stop here at the moment. Ja mä sanoin, että joo, meillä on vähän haasteita, että me jätetään tää tähän kohtaan, tää rakentaminen nyt tässä vaiheessa. Because I'm lack of money at the moment, so. Koska meillä on vähän liian vähän rahaa tällä hetkellä. He said to me. Hän sanoi minulle. Go to my shop.
Hän sanoi, että mene mun kauppaan. Take everything you need. Ota kaikki mitä sä tarvitset. So, you know, to prepare, you know, the ritual earlier, that we, you know, because we just starting anyway. Että sä pystyt aloittamaan sen työn. And when you go back to Spain? Ja kun sä menet takaisin Espanjaan? Pay me anytime you have the money. Niin maksat mulle sitten joskus, jos sulla on rahaa. I said, but you don't know me. Ja mä sanoin, että et sä tunne mua. I took your materials and just ran away. You never see me again. Mä saat ottaa sun kaikki tarvikkeet ja häipyä, etkä sä ikinä näe mua enää. But he was trusting me. Mutta hän luotti minuun. Okay, I said, this is a great opportunity. Sanoin, että kyllä, tämä on mahtava tilaisuus, I don't know how to get the money to pay him anyway. Vaikka mä en tiennyt, miten mä tulisin saamaan ne rahat. But we took the whole materials. Mutta me otettiin ne materiaalit. And we get the little place in order. Ja me saatiin rakennettua se pieni paikka. And bring the children inside the place at the same time. Ja saatiin sinne samanaikaisesti tuotua lapset. Oh yeah, and orphanage starts functioning. Ja sitten yhtäkkiä tämä orpokoti alkoi toimia. And I have a debt in my neck. Ja nyt mä olin veloissa kurkkua myöten. But within a few months, mutta muutama kuukausi siitä eteenpäin, God begin to open the doors, Jumala alkoi avata ovia, that we are able to pay the debts, että me pystyttiin maksamaan nämä velat. But today we fulfill the vision of God over there. But now we have the vision ja nyt me ollaan toteutettu siis tämä Jumalan visio. And we use this opportunity to say, okay, we still need a missionary anyway at the moment to work in orphanage. Ja sitten me edelleen tarvitaan sinne lähetystyöntekijää, joka voisi työskennellä siellä orpokodissa. So if God have called you to be a blessing, joten jos Jumala on kutsunut sut olemaan siunaukseksi, you have passion for children, ja sun intohimona on lapset, please you're welcome in orphanage in Nigeria. Niin olet tervetullut orpokotiin työntekijäksi Nigeriaan. Okay, so we go on what we're saying, you know, about Abraham. Ja Abrahamista vielä. He became blessed. Häntä siunattiin. He received what had been waiting for a very long time. Ja hän sai sen, mitä hän oli odottanut pitkään. By his faith in action. Kun hän asetti tämän uskonsa teoksi. So many times God have answered our prayers. Ja monesti Jumala on vastannut meidän rukouksiin. And all he's asking us just to take a step, do something. Ja ainut asia, mitä hän pyytää meitä tekemään, on ottamaan se yksi askel ja tehdä jotakin asian eteen. I told you last Sunday in the Bible, so many people that receive miracles always do something. Ja viime sunnuntaina mä puhuin siitä, että miten Raamatussa monet ihmiset, jotka sai kokea ihmeitä, niin oli ensin tehnyt jotakin. There is something you can do today. On aina jotakin, on tänään jotakin, mitä sä voit tehdä. There's something we can do. On jotain, mitä me voidaan tehdä. I have this young man from, where is he from? He's an African man, but not from Nigeria. Sierra Leone, he's from Sierra Leone. He's from Sierra Leone. Sierra Leone? Yeah. Senegal? No, Sierra Leone. No. It's another country, okay. African country. Sierra Leone. Yeah. Okay. Eli mä tunnen yhden miehen, joka on siis Sierra Leonesta. He was a Muslim. Ja hän oli muslimi. But okay, he converted to be Christian. Ja hänestä tuli kristitty. He lives in Fingirola. Hän asuu Fuengirolassa. Okay, sometime he is a Christian. Hän on kristitty ja hän tulee seurakuntaan. And he has been looking for a way to be a blessing to people, you ja know. Hän on koettanut etsiä ja löytää sitä, että mitä hän voisi olla siunauksena muille. How to reach out to the Spanish people. Tai miten hän voisi jakaa evankeliumia espanjalaisille. He finds out that sometimes it's difficult for people, you know, trying to speak to people, nobody pays attention. Ja joskus, tai hän on huomannut, että on tosi vaikeaa puhua ihmisille, että ja Raamatusta, kun he eivät oikein niin kiinnitä huomiota. He had this challenge of language. Ja ehkä hänellä on myös haasteita tämän kielen kanssa vähän. So he said one day an idea came to his head. Ja yksi päivä hän sai idean. So he goes to the beach side or the park. Hän meni rannan viereen, siellä on semmoinen puisto. And he began to dance. Ja hän alkoi tanssia siellä. And dancing. Ja hän tanssi ja tanssi. And he began, you know, singing and dancing. Ja hän lauloi ja tanssi. Only him. Vain hän yksi. Oh Jesus, thank you Jesus, you know, he'll be there dancing and dancing. Kiitos Jeesus ja tanssi näin siellä. And so many people will just gather and begin to watch. Ja ihmiset kerääntyi ympärille ja alkoi katsoa. Oh, he's dancing, he's dancing. Ja hän tanssi siellä. And everybody's watching at him. Ja kaikki katsoo. And at the moment he will stop. Ja sitten yhtäkkiä hän pysähtyi. And I said, why are you happy? Why are you singing? You're dancing alone. Ja ihmiset kysyivät, että miksi sä laulat? Miksi sä oot noin iloinen? And he said, God is good! Ja hän huusi, että Jumala on hyvä. Jesus is alive! Jeesus elää. And he will continue ja sitten hän taas alkoi tanssia. It's just a way of making people happy and letting them know about his God. Ja tämä oli tapa, hänen tapansa saada ihmiset iloisiksi ja sitten vielä jakaa Jumalan sanaa. You know, that's why I say that there's something we can do. On aina jotain, mitä me voidaan tehdä. To become tehdä, a blessing to other että people. Me voidaan olla siunaukseksi muille. In Book of James says, Book of, no, we're not reading it. Jakob. No. We're not reading it. Okay. Okay. Jakobin kirja sanoo. He said, a double-minded man. Että
A double-minded man. Tällainen ihminen, jolla on tämmöinen tuplamieli. Is unstable in all his ways. On kaikessa mitä hän tekee, niin hän on epävakaa. Every time having double mind. Aina hänellä on tämmöinen kaksoismieli. God has speak to you clearly what you need to do. Jumala on puhunut sulle selkeästi mitä sun pitää tehdä. You know, I talk about conscience. You know, we have this thing that called conscience. Ja meillä on tällainen juttu kuin oma tunto. We feel God inside our hearts. Ja me tunnetaan Jumala meidän sydämessä. He always speaks to us what to do. Hän puhuu meille mitä tehdä. And what not to do. Ja mitä ei pidä tehdä. There's something you want to do, you just hear him say, "Don't do it. This is evil." Jos on jotakin mitä sä haluat tehdä, niin sä tunnet sen kyllä sisimmässä, että älä tee tätä, tää on väärin. But sometimes there's something he put in your heart so strongly, go for it, do it. Ja joskus hän pistää jotakin niin vahvasti sun sydämeen, että mene, tee se. But sometimes we have this double mind. Every time we are fighting with our minds. Mutta joskus meillä on tällainen tupla mieli, että me koko ajan taistellaan sitä vastaan, mitä me koetaan. How do I know if God is speaking? Mistä mä tiedän, että puhuuko Jumala nyt? There's no other way God speaks to only to our hearts. Jumala puhuu vain meidän sydämen kautta. And anytime you have this positive good things to do for other people. Ja aina kun sun mieleen tulee jotakin positiivisia hyviä asioita, mitä sä voit tehdä ihmisille. That's the voice of God. Niin se on Jumalan ääni. Actually, faith is a risk. Usko on riski. Yeah. Everything we do today is risk. Kaikki mitä me tehdään on riski. But God always perfects his word in our lives. Mutta Jumala tekee täydelliseksi sanansa meidän elämässä. And I always tell people to move from where you are. Ja mä sanon aina ihmisille, että siirry sieltä mistä sä oot. You must decide where you would rather be. To move from where you are. Yeah. You must decide where you would be. Okei, okay. Eli että sä voit liikkua sieltä missä sä oot, niin sun täytyy päättää se paikka missä sä haluaisit mieluummin olla. I had a testimony of one Christian brother in Nigeria then, that was years ago. Kuulin yhden todistuksen kerran yhdeltä nigerialaiselta veljeltä kristityltä. He had been a good Christian. Hän oli ollut hyvä kristitty. And you know, in the government, you know, sometimes they do all this. Okay, they are not faithful. Ja joskus mitä valtio tekee, niin he ei ole kovin uskollisia. They took a lot of bribes from people. He otti paljon lahjuksia vastaan. But this man had made up his mind, I will never do that. Mutta tämä mies oli päättänyt, että mä en ikinä tule tekemään tuota. So, but the one above him in the office. Mutta sitten siellä toimistossa, missä hän työskenteli, niin tämä hänen, joka oli hänen yläpuolellaan. Were very angry with him. Niin oli hyvin vihainen. Because he's not cooperating with them to take bribe from. Koska hän ei tehnyt yhteistyötä tämän muun toimiston kanssa siitä, että hän ei ottanutkaan lahjuksia vastaan. But it came to a time for this man to be promoted to, you know, to his position, the high position. Mutta tuli aika, kun hänet siis että hänet oltaisiin ylennetty. He was denied of that position. Ja hän ei saanutkaan sitten sitä paikkaa. So he was thinking why this happening to him. Joten hän mietti, että miksi tämä tapahtuu minulle. But he make a decision in his life. Mutta hän teki päätöksen elämässään. I supposed to be in this position. Että mun kuuluisi olla tuolla paikalla and receive a better salary, ja saada parempaa palkkaa. But now I am here because I am a Christian. Mutta nyt mä oon täällä, koska mä oon kristitty. But I'm gonna do something. Mutta mä aion tehdä jotakin. Then he begin to bear the tithes of that position where he's supposed to be. Mutta hän alkoi maksaa kymmenyksiä siitä palkasta, sieltä paikalta, missä hän olisi kuulunut olla. Because he believed that's where I'm supposed to live. Koska hän uskoi, että tuo on se, missä mun kuuluisi olla. So anytime he received this small salary, joten aina kun hän sai tämän pienen palkkansa, he will pay the tithe of that big place. Niin hän maksoi siitä osasta kymmenykset, mitä hän olisi saanut siitä suurempaa palkkaa. And in a few months, ja muutamassa kuukaudessa, the boss was removed from. Niin tämä hänen pomonsa erotettiin sieltä toimistosta. He was transferred somewhere else. Ei, kun hänet siirrettiin jonnekin muuhun työpaikkaan. And a new boss came. Ja tuli uusi pomo. And bring their file and begin to check the files of the workers. Ja alkoi katsoa näitä työntekijöiden faileja läpi. And told him, why are you in this place? You're supposed to be in that position. Ja sitten hän tuli ja sanoi tälle kristitylle miehelle, että mitä sä siellä teet, että sun on kuulisi olla tällä paikalla täällä. Well, he said he's sorry. What, why and why he's there? It's because of his faith. Ja hän sanoi, että miksi hän on siellä paikalla. Hän sanoi, että se on uskoni tähden. But he was automatically, immediately transferred. Mutta saman tien automaattisesti hänet siirrettiin tälle paremmalle paikalle. So whatsoever we do here on earth should be of faith, no? Joten kaikki mitä me tehdään täällä maan päällä pitäisi olla uskon ratkaisuja. No, don't try to be everybody or do everything at the same time. Ei yritetä olla joku muu tai yritetä tehdä monta asiaa samaan aikaan. You know, yesterday I was saying that too many people do not, you know, do not know what they want in life.
Ja eilen mä puhuin siitä, että miten niin monet ihmiset ei tiedä, mitä he haluavat elämässä tehdä. And they try to take their wants into consideration, not their talents. Ja he yrittävät mennä sen mukana, mitä he haluaa olla, eikä sen mukaan, mitä talentteja heille on annettu tai mitä taitoja heille on annettu. We always think about our talents and the destiny that God has put in our lives. Ja koitetaan aina miettiä niitä meidän lahjoja, mitä me ollaan saatu, mitä Jumala on asettanut meidän elämään, ja sen mukaan mennä sitä kohtaloa kohti. Because living a double life will get us nowhere. Koska se, että me eletään tällaista tuplaa elämää, niin se ei vie meitä mihinkään. And I believe the best answer to our problems. Ja mä uskon, että paras vastaus meidän ongelmiin is to take action. On toimia. Hallelujah. The best answer to your problem. Se paras vastaus kaikkiin meidän ongelmiin. Whatever situation you are, maybe. Mikä tahansa, missä tahansa tilanteessa sä oot. You're sick. Ehkä sä oot sairas. Maybe you're persecuted. Whatever. Ehkä sua vainotaan, mitä tahansa. The best answer to it. Paras vastaus siihen. Is to take action. On se, että sä alat toimia. And anytime fear is knocking on your door. Ja joka kerta kun pelko koputtaa sun oveen. Let your faith answer. Niin anna sun uskon vastata. Hallelujah. Hallelujah. Because that was always what the enemy wants us to, you know, live like slaves, no? Koska se on se, miten vihollinen haluaa, että me eletään orjina. He don't never want us to be what God wants us to be. Ei vihollinen halua, että me ollaan se, mitä Jumala haluaa, että me ollaan. Do your work with all your heart, as Ecclesiastes says. Tee sun työtä koko sydämestäsi. Put into practice every good thing you know, as a Christian. Tuo käytäntöön kaikki ne hyvät asiat, joita sä tiedät kristittynä. Because laziness travels so slowly. What travels? Laziness. Laziness. Yeah. Travels slowly. So slowly, yeah. Yeah. Eli laiskuus matkustaa hyvin hitaasti. And you know, poverty, you know. Oliko tämä oikea käsitys? Yeah, and the poverty soon overtake it, no? Mm. Ja sitten myöskin köyhyys ottaa kohta vallan siitä matkasta. Sometimes we ask ourselves, where do I belong? Joskus me kysytään itseltämme, että mihin me kuulutaan. Who am I? Why am I here? Kuka mä oon ja miksi mä oon täällä? In what area do I claim faith, but my action says unbelief? Millä alueella mun elämässä mä sanon, että mä uskon, mutta mun se mitä mä teen, niin on jotain ihan muuta. Yeah, because sometimes we talk faith. Koska joskus me puhutaan uskoa. But when it comes to action. Mutta sitten kun tuleekin action. Teo, tulee tekojen aika. Our action shows unbelief, we don't believe. Niin meidän teot osoittaa epäuskoa. But God wants to see us taking action every moment with our lives. Mutta Jumala haluaa, että me tehdään jotakin joka hetki meidän elämässä. Faith. Uskosta. Is the key. Usko on se avain. To every problem in your life. Kaikkiin ongelmiin sun elämässä. It's not all about only trusting God. Ei ole vaan siitä kyse, että me luotetaan Jumalaan. But doing what you can do. Mutta myös se, että me tehdään mitä me voidaan tehdä sillä hetkellä. Do what is possible. Tee se mikä on mahdollista. And leave the impossibility for God to do for you. Ja anna Jumalan tehdä se mahdoton. But sun puolesta. God expects us to do something, whatever we can. Jumala olettaa, että me tehtäs jotakin, mitä tahansa me voidaankaan tehdä. Be a blessing to anybody you can. Be a blessing. Ole siunaukseksi kenelle tahansa vaan voit. Of course, you know, sometimes you know we have these doubts in our hearts. Joskus meillä on tämä epäilys meidän sydämessä. When we think about this orphanage, there's this voice coming. How are you going to take the care of these children? They need their future, they need their education, you know, so many things. Sitten tulee näitä ääniä sun päähän, että miten sä pystyt huolehtimaan näistä lapsista? Miten heidän koulutuksensa? And so many of these kids are sick, you know, they're positive of HIV. Ja täällä orpokodissa niin osa näistä lapsista on sairaita. He on testattu HIV-positiivisesti. Some of them, their hands were like this, they can't even walk, you know, something like that. Joidenkin heidän lasten niin kädet on jollakin tavalla, että he ei pysty edes tekemään työtä. And the voice is saying, how can you do that? Ja tämä ääni mulle sanoo, että miten sä tuut pystymään tähän. It's like fear coming, fear, you know, se on niin kuin fear before your way. Pelkoa, jota tulee sinne mun tielle. But I know that God have never started something and ended up in a way. Mutta mä tiedän, että Jumala ei ole koskaan aloittanut jotakin ja jättänyt sitä viemättä päätökseen. And the orphanage have been a big blessing to my, you know, to the country. Yep. Ja tämä meidän orpokoti on ollut suuri siunaus meidän maalle.
You know, so many blessings and so many people are happy seeing such things happening. Niin monet ihmiset on saanut siitä siunauksia ja tullut iloiseksi siitä. So anytime the enemy are trying to, you know, push you away through fear for what God wants you to do. Joten aina kun vihollinen yrittää viedä sua pois siitä, mitä sun kuuluu tehdä ja tuoda sitä pelkoa sun elämään. Just do something. Niin tee vaan jotakin. Just stand up where you are and take a step. Seiso ylös siinä, missä sä oot, ja ota yksi askel. Don't just sit down where you are. Älä vaan jää istumaan siihen, missä sä oot. Don't agree with that situation. Älä hyväksy sitä tilannetta, missä sä oot. Just make up your mind, I am not defeated. Päätä mielessäsi, että mua ei voiteta. And I will never be defeated. Mua ei koskaan tulla voittamaan. The most important thing is the voice of God. Tärkein ääni, tai tärkein asia on Jumalan ääni. Try to recognize the voice of God in your life. Joten koita tunnistaa se Jumalan ääni sun elämässä. And just keep on doing whatever you can do. Ja jatka tekemällä sitä, mitä ikinä sä vaan voit tehdä. I have another young man that lives in Spain, from Nigeria. Yksi toinen nigerialainen nuori mies, joka asuu Espanjassa. He said his story when he was coming from Nigeria to Europe. Ja hän kertoo tämän tarinansa siitä, kun hän tuli Nigeriasta Eurooppaan. When he get to Senegal, kun hän pääsi Senegalin asti, it was so difficult for him to cross. Niin siellä oli todella vaikea päästä rajan yli. He doesn't understand the language. Hän ei ymmärtänyt kieltä. He has no money to carry on the travel. Hänellä ei ollut yhtään rahaa, että hän olisi päässyt eteenpäin jatkamaan sitä matkaa. And he meets another young man that is in the same situation. Ja hän tapasi toisen nuoren miehen, joka oli samassa tilanteessa. And they were like, okay, they live in a little place. Ja hän asui tämmöisessä pienessä paikassa. For two good days. Kaksi päivää hän asui siellä. No food. Ei yhtään ruokaa. They have no food. Heillä ei ollut ollenkaan ruokaa. For two days. Kahteen päivään. And they declare fasting. Ja he päättivät paastota. Because there's no food, so it's better to be fasting. Koska kertaa ruokaa, niin sama sitten, kun te paastetaan. For another two days. Paastetaan kaksi päivää. And yet there's no food. Ja vieläkään ei ole ruokaa. So this one from Nigeria. Joten tämä mies Nigeriasta. He said to the one. Hän sanoi toiselle miehestä. We need to do something or else we will die here. Meidän täytyy nyt tehdä jotain, muuten me kuollaan tähän paikkaan. It's not only just praying. We need to do something. Emme voida vaan nyt istua täällä rukoilemassa. Meidän täytyy myös tehdä jotakin. What we do? Mitä me tehdään? The other one said, I don't know. Ja toinen sanoi, että en mä tiedä. Do you know how to do anything? Osaatko sä tehdä mitään? Say no. En. I don't even speak the language. En mä edes puhu kieltä. So it's a terrible situation. Joten se oli todella hankala tilanne. But the other one said, okay, I have an idea. Mutta tämä toinen sanoi, että no, mulla on idea. I can barb people. I don't know how to barb it, of course. I have razor. You know what is razor? Oh, yeah. Okay. Niin, mutta että mä voisin leikata ihmisten hiukset. En mä osaa kyllä leikata ihmisten hiuksia, mutta mulla on tämmöinen veitsi. I can pick a carton and write baba. Mä voin ottaa tällaisen kartongin palaa ja kirjoittaa siihen, että parturi. And the other one said, no, I'm not doing that. Ja toinen sanoi, että ei, mä en kyllä tuu tohon mukaan. He said, but I can't stay here, I will die here on hunger. Mutta toinen sanoi, että mä kyllä voi jäädä tähän, mä kuolen nälkään. So the next morning he took off. Ja seuraavana aamuna hän lähti. He put baba. Hän kirjoitti, että parturi. And he put it in his neck. Ja hän pisti sen tämän kaulaansa roikkumaan, sen kyltin. Baba. Ja sitten hän kulki kaupungilla ja huusi, että parturi. Baba. And he gets to the beach side. Ja sitten hän tuli rannan tuntumaan. And there was a young man there. Ja siellä oli nuori mies. Oh, you are Baba. Ja hän sanoi, että sä oot parturi. Yeah. Joo, kyllä mä oon. Okay, come on, Baba. Ja niin hyvä, että leikkaa mun hiukset. And he sit down. Ja hän istui siihen. And this guy used razor and begin to, you know, barb this guy. Ja hän käytti tätä siis partaveistä ja alkoi sitten leikkaamaan tämän kaverin hiukset. Before he get to the half. Ennen kuin hän pääsi puoleen väliin. He caught him. Niin hän vahingossa siis teki viilon hänen päähänsä. And there's a lot of blood coming out. Ja tuli tosi paljon verta. Oh no. The people in the beach that begin to beat him up. Ja ihmiset alkoi lyödä häntä. They keep beating him. So many people. Ja tosi monet ihmiset rannalta tuli ja löi häntä. You're a killer. You want to kill our brother. Sä oot tappaja, et haluatko sä tappaa meidän veljen? And he was crying. Ja hän itki. I am hungry. Sanoi, että mulla on nälkä. I am hungry. Mulla on nälkä. And they keep beating him up. Ja he vaan löi häntä. But he says something, there's somebody that come like an angel of God. Mutta sitten hän sanoi, että joku tuli siihen ihan niin kuin Jumalan enkeli. Suddenly appeared. Yhtäkkiä ilmestyi siihen hetkeen. I said, why are you trying to kill this immigrant? Ja hän sanoi, että hei, että miksi te yritätte tappaa tämän maahanmuuttajan? So they tell him what happened to Joten he kertoi hänelle, että mitä siinä oli tapahtunut. And the man asked him, why did you do that? Ja tämä mies kysyi heiltä, että miksi te teitte näin? So he told the man his situation.
Joten tämä sitten mies, jota oltiin hakattu, niin kertoi hänen tilanteensa. I've been 4 days now without food. Että mä ollut nyt 4 päivää ilman ruokaa. So I tried to do this to succeed. Mä yritin tehdä tätä, että mä saisin rahaa. So the man have mercy for him and protect him from these guys. Mm-hmm. Ja tämä mies, hänellä oli armoa tätä miestä kohtaan ja suojeli häntä. I said, run away from here, come on, run. Ja huusi kaikille, että häipykää. But he picked his the carton and also his razor and go. Then he picked his things. Yeah, niin sitten tämä mies niin otti tämän partaveitsen ja tämän kyltin. Not quite 200 meters. I mean. Siitä noin 200 metriä. He said, my problem have not been solved. Hän sanoi, että mun ongelma ei ole vielä ratkaistu. I'm still hungry. Mulla on edelleen nälkä. He starts shouting again, Baba, Baba, Baba. Sitten hän alkoi taas huutaa, että parturi, parturi, parturi. And the one woman with 2 kids. Ja sitten tuli nainen, jolla oli 2 lasta. Called him. Kutsui häntä. Oh yeah, I have been thinking on how to take my children to market, and it's difficult for me. Että mä oon miettinyt, että miten mä voisin ottaa mun lapset mukaan tuonne torille, mutta se on vähän hankalaa. How much you charge? Että kuinka paljon tämä maksaa, että jos sä leikkaat. He said he mentioned something, you know, anything. Hän sanoi jonkun summan. And the woman said, okay, about my children, my 2 children. Ja tämä nainen sanoi, että hyvä, että leikkaa mun 2 lapsen hiukset. This time he was very careful. Tällä kertaa hän oli hyvin varovainen. And he barbed them. Ja hän leikkasi heidän hiuksensa. No problem. Ei mitään ongelmaa. The woman paid him. Ja tämä nainen antoi hänelle rahaa. Oh, he said, hallelujah, I'm going to eat. Hallelujah, mulla on rahaa ruokaa. And he bought a lot of food for them to live on. Ja hän osti heille ruokaa. The next day he kept taking the step. Ja seuraavana päivänä niin hän jatkoi näitä askelten ottamista. And God began to provide for him there. Ja Jumala alkoi antaa hänelle sitä, mitä hän tarvitsi. Finally he have a shop. Lopulta se päättyi niin, että hänellä oli oma parturikauppa, puoti. And made money to travel to Spain. Ja hän sai rahaa sen verran, että hän sai matkustettua Espanjaan. And he said, Baba, it's my Baba. He barbed me before I come. Ja nyt hän on Espanjassakin parturi. Hän leikkasi mun hiukset ennen kuin mä tulin Suomeen. And he did it well. He is my Baba. Hän on mun parturi. But I like his testimony. Mutta mä rakastan hänen todistustaan. So God chooses different ways to show us his love. Jumala valitsee erilaisia teitä osoittaa rakkautta meille. Even though sometimes it's not all that easy. Joskus se ei ole ihan niin helppoa. But God is always with you. Mutta Jumala on aina sun kanssa. Let's read the last verse here, then we close. Luetaan in John 15. Viimeinen Raamatun paikka ja sitten lopetetaan. John 15. Yes, ma'am. I'm going to read verse 1 to 10. If you have English Bible, please, you can read. Yeah, I'll read it in Finnish. Okay, ma'am. Eli Johannes 15, 1-10. Minä olen tosi viinipuu, ja isäni on viinitarhuri. Hän leikkaa minusta pois jokaisen oksan, joka ei tuota hedelmää, mutta jokaisen hedelmää tuottavan oksan hän puhdistaa liioista versoista, jotta se tuottaisi hedelmää entistä enemmän. Te olette jo puhtaat, sillä se sana, jonka olen teille puhunut, on puhdistanut teidät. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Eihän oksa pysty tuottamaan hedelmää, ellei se pysy puussa, ja samoin ette pysty tekään, ellei te pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Se, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, tuottaa paljon hedelmää. Ilman minua te ette saa aikaan mitään. Joka ei pysy minussa on kuin irronnut oksa. Se heitetään pois ja se kuivuu. Kuivat oksat kerätään ja viskataan tuleen ja ne palavat poroksi. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, voitte pyytää mitä ikinä haluatte ja te saatte sen. Siinä minun isäni kirkkaus tulee julki, että te tuotatte runsaasti hedelmää ja niin osoitatte olevanne opetuslapsiani. Niin kuin isä on rakastanut minua, niin olen minä rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos noudatatte käskyjäni, te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen noudattanut isäni käskyjä ja pysyn hänen rakkaudessaan. Hallelujah. Jesus says, I am the vine. Jumala sanoo, että minä olen viinipuu. And we are the branches. Ja me olemme oksat. And he breaks off every branch in him. Ja hän ottaa, he breaks off. Niin, eli hän murtaa ne oksat pois hänestä. That does not bear fruits. Jotka ei tuota hedelmää. He said, he have given us his glory, so we will bear much, much more fruits.
Ja hän on tuonut kirkkautensa meille, että me voitaisiin kantaa enemmän ja enemmän hedelmää. That's why Bible said that we have been blessed to be a blessing. Ja siksi Jumala on sanonut, että meitä on siunattu, jotta me voitaisiin olla siunattu. So no matter the situation, you are always remember I am a blessing. Joten huolimatta sun tilanteesta, niin muista aina, että mä oon siunaukseksi muille. God's plans is always there when we agree with his own plans, no? Jumalan suunnitelmat on aina meidän suunnitelmia tai meissä, kun me ollaan yhteydessä häneen. He said, I told you this so that my joy may be in you. Ja mä kerroin sinulle tämän, jotta mun iloni voisi olla sinussa. And that your joy may be complete. Ja että sinun ilosi voisi olla täydellinen. He said, I love you just like as the Father loves me. Että minä rakastan teitä niin kuin isä on rakastanut minua. And he wished that we love other people the way he loves us. Ja hän toivoo, että me rakastetaan muita ihmisiä sillä tavalla kuin hän on rakastanut meitä. We care for other people the way he cares for us. Että me huolehditaan muista ihmisistä niin kuin hän huolehtii meistä. That this man in Nigeria too that have a car. Oli yksi mies Nigeriassa, jolla oli auto. But he has no child. No. No baby. Mutta hänellä ei ollut lasta. I've been waiting for a baby for a very long time. Ja hän oli odottanut lasta todella pitkään. And one of the Sunday he was driving to church. Ja yksi sunnuntai hän ajoi autolla seurakuntaan. With his wife. Vaimonsa kanssa. And find a stranger on the highway. Ja he näki tällaisen jonkun ihmisen, ketä he ei tuntenut niin siellä tiellä. He was trying to stop them, please help me. Joka yritti pysäyttää heitä, sanoi että auttakaa. And man said no, I can't stop. Ja tämä mies sanoi että ei, että en mä voi pysähtyä, että en mä tunne tätä ihmistä. Dangerous to pick people in the street. On tosi vaarallista ottaa ihmisiä kyytiin kadulta tällä lailla. But we are Christian, we can help. Mutta can't you say he's stranded? Tämä vaimo sanoi, että me ollaan kristitty ja meidän kuuluu auttaa. Etkö näe, että hän tarvitsee apua? So they were like dragging it between them two. Joten he vähän niinku tappeli siitä asiasta sitten siellä autossa. Okay, the man make up his mind. Okay, let's turn. Ja sitten tämä mies sanoi, että on niin hyvä on, käännytään takaisin, mennään takaisin. And they turned back to pick the man up. Ja he kääntyi takaisin, meni hakemaan sen miehen. So where are you going? They're asking. Niin, ja he kysyi siltä, että tältä mieheltä, että mihin sä oot menossa? The area where they're going. Ja hän sanoi vaan sen alueen, että mihin he oli matkalla. So okay, come in, let's go together. Mutta okay, no niin, tuu kyytiin, mennään yhdessä. And they picked him up. Ja he nosti hänet ylös. And was driving direct towards that area of their church. Ja ajoi suoraan sinne seurakuntaa kohti, minne oli menossa. But when he get to the place where the man says going, they stop. Mutta sitten the man said stop. No, when they get to where he's supposed to stop. Ja sitten kun ne pääsi sinne, mihin hän kuului pysähtyä. So they stopped the car. He pysäytti auton. But the man, nobody's in there. Mutta siellä ei ollutkaan ketään kyydissä. I couldn't find anybody. He ei löytänyt sieltä ketään. This happens often in Nigeria. Ja tätä tapahtuu paljon Nigeriassa. And when they told the pastor what happened, they were afraid. Kun he kertoi pastorille, että mitä oli tapahtunut matkalla, niin heitä pelotti. You have picked an angel of God on the way. Ja pastori sanoi, että te olette ottanut Jumalan enkelin kyytiin matkalta. And they begin to praise God. Ja he alkoi ylistää Jumalaa. For hearing that voice of God. Siitä, että he kuuli tämän Jumalan äänen. And that particular year, the woman conceived. Ja sinä vuonna tämä nainen tuli raskaaksi. And everything they have been hoping for God begin to come. Ja kaikki, mitä he oli toivonut, niin Jumala alkoi antaa. God, we always come on your way. Jumala tulee sun tielle. Just, you know, sometimes like a human being, as I said before. Monesti ihmisen muodossa. But always remember the love of God for you in your life. Mutta muistetaan aina se Jumalan rakkaus meidän elämässä. And share the same love with anybody as much as you can. Ja jaetaan sitä muille niin paljon kuin vaan pystytään. I'm not saying that we must help everybody. Mä en sano, että meidän pitää auttaa kaikkia. But there's this spirit, conscience that comes strongly in our hearts. Mutta on tämä vahva tieto meidän sydämessä. That's God. Ja se on Jumala, and joka always puhuu. Listen to that voice. Joten aina kuuntele sitä ääntä. And obey him, you will never regret anything. Ja kun noudatat hänen käskyään, niin sä et ikinä tule katumaan mitään. Also want to encourage those who have attended Kairos class. Ja mä haluan rohkaista heitä, jotka kävi Kairos-kurssin. Always remember God have deposited something in you. Muista, että Jumala on asettanut jotakin sinuun. You have been shown the love of God and his ways. Sulle on osoitettu Jumalan rakkaus ja hänen tiet. It's not time to sit down on that books. Nyt ei ole aika istua sen kairoskirjan päällä. It's time to take a step. On aika ottaa askel. Find out what God have called you to do. Ja löytää se, mihin Jumala on sut kutsunut. This is a great opportunity that God have given you to know more about him. Ja tämä oli hyvä tilaisuus, minkä Jumala on antanut, että sä voit oppia enemmän Jumalasta. Always remember it's all about his love. Ja muista aina, että kaikessa on kyse hänen rakkaudestaan. It's all about Jesus. Kaikessa on kyse Jeesuksesta. We are not loving people because of who they are. Ei me rakasteta ihmisiä sen takia, ketä he on. We are not forgiving people because of who they are. Eikö me anneta ihmisille anteeksi sen takia, ketä he on. We forgive, we love.
Me annetaan anteeksi ja rakastetaan. We accept people. Ja me hyväksytään ihmisiä. Because of Jesus. Jeesuksen takia. Not because of them. Ei heidän takiaan. That should be our character. Ja tämä pitäisi olla meidän luonne. And I hope that God will bless His word in our hearts. Ja mä toivon, että Jumala siunaa hänen sanansa meidän sydämessä. Hallelujah. Let us pray. Rukoillaan. Hallelujah, Jesus, thank you, Lord. Maybe it's time to stand up if you feel like standing up. Jos koet, että haluat nousta ylös, niin saa nousta ylös. And in your own personal life, you can just talk to Him most well. Ja sä voit jutella Jumalan kanssa ihan sun omasta elämästä. Maybe you have made a lot of mistakes in your life and. Ehkä sä oot tehnyt virheitä sun elämässä. You find it so difficult to forgive yourself. Ja sä koet, että on vaikea antaa itsellesi anteeksi. God is forgiving you right now and right here. Jumala antaa sulle anteeksi juuri nyt tässä. And God is giving you another great opportunity. Ja Jumala antaa sulle uuden mahtavan mahdollisuuden. To trust Him. Luottaa häneen. In all you do. Kaikessa siinä, mitä sä teet. Just ask Him for more of His grace. In your life. Pyydä vain häneltä enemmän hänen armoaan sun elämään. More boldness. Enemmän rohkeutta. And maybe you're here, you have been struggling with God. Ja ehkä sulla on ollut haasteita niin kuin Jumalan kanssa. You have not really yet given everything to Jesus. Ehkä sä et ole antanut vielä kaikkea Jeesukselle. You're still holding some things yourself. Ja sä ehkä vielä pidät joitakin asioita itselläsi. You are the type that always say, it's my. Ja sä sanot, että nämä on mun asioita, mun. Everything I have is my. Kaikki mitä mulla on mun omaa. This is not the right character of Christ. Niin tää ei ole se Kristuksen luonne. You can talk to God right now. Sä voit jutella Jumalalle nyt. Help me, Lord. Että auta mua, Herra. I want to live in your way. Mä haluan elää sun tiellä. And I want to live in your will. Ja mä haluan elää sun tahdossa. You can surrender everything to Him. Ja sä voit luovuttaa kaiken hänelle. Maybe you are the type that feels so lonely. Ehkä sä oot sellainen, että sä koet, että sä oot yksinäinen. You don't feel Jesus is with you. Ehkä sä et koe, että Jeesus on sun kanssa. Oh, you have not yet given your life to Jesus. Tai ehkä sä et ole vielä antanut sun elämää Jeesukselle. I would like to give a great opportunity for you today. Niin mä haluan antaa sulle mahtavan mahdollisuuden tänään. To surrender your life to Jesus. Luovuttaa sun elämä Jeesukselle tänä aamuna. He is the only thing that we need. Hän on ainut asia, mitä me tarvitaan. He is the only reason we live. Hän on se ainut syy, miksi me eletään. So if you are the type, if you are the one that wants to receive Jesus this morning. Joten jos sä oot niitä, joka haluaa vastaanottaa Jeesuksen tänä aamuna. You can lift up your hands. Niin sä voit nostaa sun kädet ilmaan. It's a sign of surrendering everything to Him. Ja sä osoitat näin, että sä luovutat kaiken hänelle. Surrender everything to Him. Että sä luovutat kaiken hänelle. Here I am, Lord. Ja sanot, että tässä minä olen, Herra. I'm giving it up to you. Mä annan tämän kaiken sulle. I'm giving it up to you. Mä annan kaiken sulle. Everything. Kaiken. Everything. It's not about me now. Nyt ei ole kyseessä minä. It's all about you. Vaan kaikessa on kyse sinusta. Lift up your hands. Nosta sun kädet ilmaan. Maybe you can take a bold step of faith and come in front of this pulpit. Let's pray together. Ja ehkä sä haluat ottaa rohkean uskon askeleen ja tulla tänne eteen, niin rukoillaan yhdessä. Just take a bold step of faith. Ota rohkea uskon askel. Trust in God with that step you're taking right now. Ja luota Jumalaan sillä askeleella, minkä sä otat. Come over here, let's pray together. Ja tule tänne, niin rukoillaan yhdessä. I'm gonna read you to Jesus to make your confession. Me rukoillaan Jeesusta yhdessä. Don't be shy. Älä ole ujo. Just come, let's pray. Tule tänne eteen, niin rukoillaan yhdessä. You need the prayer today. Sä tarvitset tämän Today is the right time. Tänään on oikea aika. The best time is ja paras now. Aika on nyt. God is here and He's waiting. Jumala on täällä ja Hän toimii. Oh, hallelujah. This is the great moment. Tämä on hieno hetki. That God wanna do something great in your life. Kun Jumala haluaa tehdä jotakin suurta sun elämässä. Don't allow this day to go. Älä anna tämän päivän mennä ohi. Don't struggle anymore with God. Äläkä enää taistele Jumalaa vastaan. His love is sufficient for you. Hänen rakkautensa on tarpeeksi sinulle. God's love is sufficient for you. Jumalan rakkaus on sinulle tarpeeksi. He says, I love you the way you are. Hän sanoo, että mä rakastan sua sellaisena kuin Just sä oot. Just come the way you are. Tule sellaisena kuin sä oot. It's not about you, it's not about Him. Kaikessa on kyse hänestä. Come, let's pray. Tule niin rukoillaan. Hallelujah. Hallelujah. Oh, glory to your name, Jesus. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. I love this song that says, Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. The
because he first loves me. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Lift up your hands anywhere you are. Nostetaan kädet ilmaan siellä, missä olet. Sing that song if you know it. Ja lauletaan mukana. Jesus, because he first.